synnyttämisestä ja monta kertaa kun puhutaan uskon tulemisesta, sitä kuvataan synnytyksen avulla. Puhutaan uudesti syntymisestä. Ja mitä oikeasti tapahtuu, kun lapsi syntyy tähän maailmaan, niin lapsi tavallaan tulee yhdestä olotilasta toiseen. Äidin kohdusta tähän maailmaan. Äidin kohtu on 9 kuukautta ollut lapsen sellainen turvallinen koti ja paikka, jossa hänellä oli kaikki se, mikä hän siihen asti elämässä tarvitsi. Mutta sitten se alkoi käydä ahtaaksi, että siinä ei mahtu hänen liikkumaan ja sieltä pitäisi päästä pois. Ja samalla tavalla uudesti syntymisessä on kysymys siitä, että me tulemme vanhasta elämästä, jätämme vanhan elämänmuodon taakse ja synnymme tähän uuteen olotilaan uudeksi ihmiseksi ja Jumalan hengestä. Mutta sitten myös meistä uskovista käytetään joskus sellaista kuvaa, tai tästä maailmasta sanotaan, että tämä maailma on synnytystuskista. Tämä maailma ja tämä elämä täällä maan päällä on aika rajoittunut. Meidänkin uskovien elämää, vaikka me olemme kokeneet Jumalan voima elämässä, niin kuitenkin tämä ei ole se paikka, johon meidän on tarkoitettu pysyväntä olemaan, vaan meidän todellinen koti on taivassa. Ja siihen me olemme matkalla. Ja paikka, josta tänään luemme roomalaiskirjasta luvusta 8, jakeesta 18 eteenpäin, se puhuu tästä tulevasta kirkkaudesta ja siitä odotuksesta ja ikävästä, joka uskovilla on taivaan kotiin. Ja Paavali tässä alkaa jakeesta 18 näin. Päättelen siis, että eivät tämän nykyisen ajan kärsimykset ole verrattavissa siihen kirkkauteen, joka on ilmestyvä meihin. Niin kuin tuossa laulussa äsken tuli ilmi, täällä maan päälle me joudumme kokemaan monenlaista kärsimystä. Kärsimystä sairauden tähden, taloudellista kärsimystä, vaikeita ihmissuhteita, raskasta työtä ja monenlaisia asioita. Osa kärsimyksestä johtuu yksinkertaisesti siitä, että tämä maailma on langennut ja täällä synnin tähden on tätä kärsimystä. Mutta osa kärsimyksestä johtuu myös selkeästi siitä, että me olemme uskossa ja joudumme sen takia kokemaan vastustusta ja vaivaa. Niin kuin usein ennenkin on sanonut, että meillä länsimaissa ei kovin paljon näy, mutta se voi näkyä syrjämisestä työpaikassa tai kiusamisena. Se voi joskus myös näkyä sellaisena asiana, että esimerkiksi kristillisellä koululla on hyvin vaikea saada lupia. Että voiko olla kristillistä koulua. Että voi monenlaisia aatteellisia kouluja olla, Steiner-kouluina muuta, mutta sitten kun haetaan jollekin kristillistä, selkeästi kristilliselle avustusta tai muuta, että myös länsimaissa ja Suomessa yllättävän suuri on se vastustus, joka se joutuu kokemaan. Mä itse aloitin nyt sellaisen koulutuksen, joka on erityisesti räätälöity seurakunnan työntekijöille. Ja kun siihen haettiin aikuisopiskeskuksesta sitä avustusta, niin nämä vetäjät sanoivat, että on mielenkiintoista, miten eri paikkakunnat suhtautuvat siihen avustusanomukseen. Laki on kaikille sama, että ihmiset voivat hakea tämmöisen koulutukseen ja aikuiskoulutuskeskukseen pitää maksaa sen koulutuksen. Mutta se sana kristillisyys, se herättää niin paljon hämmennystä, että jollekin on ensin myönnetty avustusta, mutta sitten se on vedetty pois ja sellainen hyvin arkus, että voiko tällainen olla. Mutta ei mennä siihen sen enemmän. Paavali sanoi, että päättelen siitä, että eivät tämän nykyisen ajan kärsimykset ole verrattavissa siihen kirkkauteen, joka on ilmestyvä meihin. Paavali, jos kukaan tiesi, mikä on kärsiä Jeesuksen nimen tähden, hän kirjoittaa toisen korintolaiskirjasta luvussa 11 näin. Olen nähnyt enemmän vaivaa ja ollut useimmin vankeudessa kuin he. Minua on piesty ylen määrin. Monta kertaa olen ollut kuoleman vaarassa. Juutalaisilta olen 5 saanut yhtä vaille 40 raivan iskua. 3 minua on ruoskittu. 1 minua on kivitetty. 3 olen joutunut haaksirikkoon. Vuorokauden olen ajelittanut meressä. Olen
usein ollut matkoilla, ollut vaaroissa virtojen vesillä, vaarojen roskojen takia, vaaroissa heimolaisteni puolelta, vaaroissa pakanoiden puolelta, vaaroissa kaupungeissa, vaaroissa erämaassa, vaaroissa merellä ja vaaroissa valetelijan parissa. Olen ollut työssä ja vaivassa, valvonut paljon, kärsinyt nälkää ja janoa, paastanut usein ja kärsinyt kylmää ja alattomuuteen. Kaiken muun lisäksi on ollut joka päivästä tungossa luonani huolta kaikista seurakunnista. Paavali sanoi, että hän pani kaiken tämän yhteen vaakakuppiin. Ja sitten tuleva kirkkautta toisen vaakakuppiin ja sanoi, että ei nää voi edes verrata, että tämä painaa niin paljon enemmän. Ja tämä on se toivo, johon meidät on kutsuttu. Sitten hän jatkaa tässä. Luomakunta ikävöi ja odottaa hartaasti Jumalan lasten ilmestymistä. Luomakunta on näet alistettu katoavaisuuden valtaan, ei omasta tahdosta, vaan alistajan, kuitenkin toivon varan. Koska itse luomakuntakin vapautetaan turmeluksen orjuudesta Jumalan lasten kirkkauden vapauteen. Me tiedämme, että koko luomakunta yhdessä huokaa ja on synnytystuskissa aina tähän hetken asti. Me ollaan tässä viime viikkona seurattu islamin tulivuoren purkausta, joka on yhdellä tavalla osoitusta siitä, että tämä maailma huokaa synnytystuskissa. Että yksi tällainen tulivuoren purkaus on pannut koko Euroopan lentoliikenteen sekaisin, ja Marttikin vähän myöhästyi lennosta, tai 16 tuntia oli Israelin lento myöhässä tämän takia, mutta Marttikin pääsi tänne Suomeen. Ja itse asiassa Katti Jukkakin sen takia peruntui, kun yksi perhe, joka piti Härmästä tulla tänne Kastelle, oli kanta Israelissa ja myöhästyivät niin paljon, että eivät jaksaneet taas heti lähteä matkustamaan. Mutta meidän uskoville nämä kertovat siitä, mikä Paavali sanoi, että tämä maailma on katoamassa. Tämä maailma huokaa synnytystuskissa. Ne maanjäristyksessä ja katastrofit, joka me näemme meidän ympärillämme, ne puhuvat meille tätä samaa kieltä, että Jeesus tulee pian takaisin ja tämä maailma katoaa. Tässä sanotaan, että tämä luomakunta odottaa vapautumista. Ja sanotaan, että se odottaa hartaasti Jumalan lasten ilmestymistä. On mielenkiintoista huomata, miten luomakunta on sidottu meihin ihmisiin. Että sanoo, että sitten kun Jumalan lapset ilmestyvät, silloin kun me saamme sen kirkastetun ruumiin, kun me tulemme takaisin Jeesuksen kanssa, silloin myös luomakunta vapautetaan. Luomakunnan kohtalo on alusta alkaen sidottu ihmisen kohtaloon. Tässä sanotaan, että luomakunta on näin alistettu katoavaisuuden valtaan, ei omasta tahtostaan. Luomakunnalla ei ole oma tahto. Luomakunta ei ole sillä tavalla langennut, sitä ei ole alistettu omasta tahdosta, vaan Jumalan tahdossa. Mutta minkä tähden luomakunta alistetti tähän nykyisen tilan meidän ihmisten tähden? Luomakunta oli meitä varten luotu. Jumala sanoo sanassaan, että me olemme tavallaan se luomakunnan kruunu. Tämä maailma on meitä varten luotu. Ja sitten kerrotaan syntilankemuksesta ja siinä yhteydessä sanotaan, ja Aaronille hän sanoi, koska kuulit vainoasi ja söit puusta, josta minä kielsin sinua sanoa, elä syö siitä, niin kirottu olkoon maa sinun tähdesi. Vaiva nähden sinun pitää elättämään itseäsi siitä koko elinaikasi. Orjan tappuroita ja ohrakkeita se on kasvava sinulle, ja kedon ruohoja se on sinulle kasvava. Jokainen teistä, joka harrastaa puutarhan hoitoa, on huomannut, kun hän opetti ohrakkeet kasvavat. Ja tämä on syntiin lankemuksen seurausta. Ja mä tässä puhun siitä, että tämä luomakunta
on meidän ihmisten tähden siinä tilassa, kun se nyt on, niin tiedemiehethän selittää sen näin, että me ihmiset olemme riistäneet maailmaa ja tuhonneet maailmaa monella tavalla, ja siksi maailma ikään kuin napisten liitossa on näin, jos voidaan näin yksinkertaisesti sanoa. Ja se on tietysti omalla tavalla totta, että kyllä me ihmiset ei olla hoidettu tätä luomakuntaa niin kuin meidän tulisi hoitaa sitä. Ja meidän uskovien totta kai pitää kantaa vastuuta luonnosta ja harrastaa luonnon suojelemista ja kierrätystä ja kaikki tällaista. Mutta se pohjimmainen syy, miksi luomakunta on tässä tilassa, on Paavalin mukaan se, että ihminen lankesi syntiin. Ja Jumala alisti luomakunnan katoavaisuuden alle. Jotkut sanovat, että kaikkialla luomakunnassa me näemme tavallaan tämmöisen kuoleman merkkejä. Näemme sen silloin, kun eläimet kuolevat, että miten ne maatuu, tai kun lehdet kuolevat, että ne maatuu ja häviävät ja niin edespäin. Että sellainen tietynlainen kuolema on koko ajan läsnä luomakunnan keskellä. Tänä päivänä tiedemiehet pelottelevat meitä ilman lämpenemisen seurauksista ja tulevista luonnon katastrofeista ja sanovat, että 100 vuoden päästä, että ilma lämpenee astetta tai pari ja minkälainen vaikutus sillä tulee olemaan. Mä ajattelen, että minä en varmaan silloin enää elä, etkä sinäkään. Ja kenties meidän lapset elävät, mutta kuitenkin Raamattu antaa ymmärtää, että Jeesuksen tulo on niin lähellä, että me emme tule sitä hetkeä näkemään. Mutta se, mikä Paavali tässä sanoo, on se, että luomakunta on alistettu katoavaisuuden valtaan, eli omasta tahdosta, vaan alistajan kuitenkin toivon varaan. Ja tämä toivo on nyt sellainen keskeinen sana tässä jaejaksossa, että meidän uskovien ei pidä lähteä mukaan siihen pelkoon, joka meidän ympärille kylletään, että mihinkä tämä maailma on menossa ja mihinkä tämä luonto on menossa ja mitä kaikki tulee tapahtumaan. Monta kertaa, kun niitä lehdestä lukee, että niissä on hyvin sellainen pelottava sävy ja sellainen ahdistava sävy, että miten meidän lasten käy. Ja kuitenkin sama, että täällä luomakunnallakin on toivoa. Ja tämä luomakuntakin tulee vapautumaan ja kaikki tulee uusiksi. Meidän on vaikea ajatella, millainen vapautettu luomakunta on, mutta Raamatussa annetaan joitakin sellaisia osviittoja siihen, että minkälaista siinä tulevassa maailmassa tulee olemaan ja minkälaista tulee olemaan, kun Jumalan läsnäolo hallitsee maailmassa. Ilmestyskirja luku 22, jae 2 ja 3 sanoo näin. Kaupungin valtakadulla virran haarojen keskellä kasvoi elämän puu. Puu antaa vuodessa 12 hedelmät uuden sadon kerran kuukaudessa, ja sen leisistä kansat saavat terveyden. Mikään ei enää ole kirouksen kahleissa. Mikään ei ole enää kirouksen kahleissa. 12 kertaa vuodessa hedelmät puussa. Sitten Jesajan kirjassa luvussa 9 puhutaan tulevasta valtakunnasta. Luku 11 ja jake 6-9. Silloin susi asuu karitsan kanssa ja pantteri makaa vohlan vieressä. Vasikka ja nuori leijona ja syöstöherkkä ovat yhdessä ja pieni poikanen niitä paimentaa. Lehmä ja karhu käyvät laitumella, niiden vasikat ja pennut yhdessä makavat. Ja jalopeura syö rehua kuin raavas. Inemäinen leikittelee kyykärmen kololla ja vierotettu kurosta ketensä myrkkylitkon luolaan. Ei missään minun pyhällä vuorellani teitä pahaa eikä vahinkoa, sillä maa on täynnä Herran tuntemusta, niin kuin vedet peittävät mereen. Tällaista tulee olemaan silloin, kun Jumala hallitsee tätä maailmaa, niin missään minun pyhällä vuorellani tehdä pahaa. Niin kuin tänään luomakunnassa nähdään näin, kuinka eläimet syövät toisensa ja elävät siitä, on tämä luonnon kiertokulku, mutta silloin se tulee olemaan erilaista. Ja sitten Paavali jatkaa ja kertoo siitä meidän odotuksesta.
se, vaan myös me, joilla on hengen esikoislahjaa, huokaamme sisimmässämme ja odotamme lapseksi ottamista, ruumimme lunastusta. Toivossa me olemme pelastetut, mutta toivo, jonka näkee toteutuneen, ei enää ole toivo. Kuka sellaista toivoo, minkä näkee? Mutta jos toivomme sitä, mitä emme näe, me odotamme sitä kärsivällisesti. Ei ainoastaan luomakunta odottaa sitä vapautumista, vaan uskova ihminenkin kaipaa vapautumista. Kaipaa sitä ruumin lunastusta, että pääsee irti tästä kuoleman ruumista ja myös niistä ahdistuksista, joka täällä maan päällä on. Toinen kaipaa enemmän, toinen vähemmän. Niin kuin monta kertaa ennenkin olen sanonut ja eilen kun Anna-Leenan kanssa muistasin Kuopion aikoja, kun tultiin uskoon, niin siellä laulettiin hirmo paljon taivaslauluja. Laulettiin paljon taivasikävästä. Siinä oli yksi sellainen laulu, jota ajattelin, että ajattelee jossain paistaa aina kevät aurinkoon. Kuolema on sieltä poissa. Miten se meni? En muista. Se eteenpäin. Ja siellä sanottiin, että siinä maassa asuu Jeesus. Isän luona taivassa, tänäänkin hän rukoilee ja muistaa meitä jokaista. Ja se laulu kertoo siitä taivasikävästä ja siinä kaipauksesta Jumalan luokse. Ja siinä puhuttiin myös tästä Jeesuksen esirukouksesta, johon tullaan sitten kohta, että Jeesus rukoilee sen ajan, kun me olemme täällä maan päällä. Se, mistä johtuu tämä kaipaus siihen taivaaseen, johtuu osittain siitä, että Jumala on pannut henkensä meihin, niin kuin viime kerralla roomalaiskirjassa luettiin, että hän on antanut meille hengen, joka huutaa Abba Isä. Ja tämä henki kaipaa Jumalan luokseen. Se on Jumalan henki, joka on sieltä tullut ja joka ikävöi takaisin Jumalan luokseen. Ja tässä jaejaksossa puhuttiin hengen esikoislahjasta. Tai uudessa käännöksessä sanotaan, että me, jotka olemme ensilahjana saaneet omaksemme hengen. Mikä on tämä hengen esikoislahja? Se viittaa vanhassa testamentissa sellaisen käytäntöön, kun tuli sato, niin se sadon ensihedelmä piti tuoda Jumalalle uhriksi. Ja Norvanto kirjoittaa siitä näin. Israelin kanssa tuli Mooseksen lain mukaan tuoda sadon korjun ensimmäiset hedelmät, eli ensilahjan uhriksi Jumalalle. Niiden laskeminen alttarille oli merkki siitä, että pelloille oli kypsynyt sato. Kristuksen uskovalle annettu pyhä henki on vastaava ensihedelmä taivaasta, ikään kuin ikuisesta sadon korjusta. Toisin sanoen, kun kerran pyhä henkikin on annettu, saada kaikki muukin ihanuus. Että pyhän hengen ensilahja, joka meillä annettu, se on sellainen muistutus siitä, että tuossa on se sato, että paljon parempaa on tulossa. Se on se ensilahja. Tässä myös sanottiin, että me odotamme lapseksi ottamista, ruumimme lunastusta. Ja sitten puhuttiin siitä, että me olemme toivossa pelastetut. Eikö me olla jo Jumalan lapsia? Eikö tämä koko luku on puhunut siitä, että meihin on laitettu se lapseuden henki, joka huutaa Abba Isää, että me olemme Jumalan lapsia? Eikö me olemme jo pelastetut? Kyllä me olemme jo pelastetut, mutta silti me emme täällä maan päälle koe vielä kaikki sitä pelastuksen vapautta ja riemua, mikä meillä on tarkoitettu. Meidän ruumis ei ole vielä täysin vapaa, että se on edelleen katoava ruumis, vaan vasta kerran, kun me olemme perillä, saamme täysin kirkastetua ruumiin. Samoin pelastuksesta sanotaan, että pelastus tapahtui ikään kuin kolmessa aikamuodossa. Meidät on pelastettu menneistä, synneistä ja niitä on annettu anteeksi. Meitä pelastetaan tänä päivänä synnin voimasta. Meillä annetaan voima taistella syntiä vastaan. Ja eräänä päivänä meidät pelastetaan synnin ja pahuuden olemassaolosta. Eli tämä pelastus on tavallaan sellainen prosessi, joka koskee meidän koko elämää. Huomatkaa, että siinä ei sanottu, että toivottavasti olemme pelastettu, vaan siinä sanotaan, että toivossa me olemme pelastettu.
Ja siinä on suuri ero, niin kuin tiedätte, että se ei ole vain toive ajattelua, vaan uusi käännös sanoo sen vielä voimakkaammin ja sanoo, että meidät on pelastettu, siinä on meidän toivomme. Se on niin varma asia, kun Jeesus tässä puhuu tai Paavali puhuu tässä uskoville ja haluaa vakuuttaa meille, kuinka vakaa ja kuinka varma se meidän pelastuksemme on. Se ei ole toive ajattelua. Mutta eikö aika jännä, että kun ihminen kuolee ja pidetään hautajaisia, niin kyllä niitä kaikkia julistetaan taivaaseen useimmiten. Ja luodaan, että jospa kuitenkin Jumala olisi sen pelastanut. Vaikka elämässä ei näe minkälaista katumuksen merkkejä, parannuksen merkkejä, ei näe uskoa Jeesukseen, eikä näe tätä Pyhän Hengen täyteyttä tai sinettiä ihmisen sydämessä, niin kuitenkin, että jospa se kuitenkin olisi pelastunut. Toki me emme ole Jumalaa, ei kenelläkään meistä ole valta sanoa, kuka on pelastunut ja kuka ei. Emmekä tiedä, mikä ihmisen sydämessä tapahtuu kuolinvuotella ja viimeisellä hetkenä, että ihminen siirtyy tästä ajasta toiseen. Mutta kuitenkin uskossa voi olla sellainen sydämen varmuutta. Sä voit tuntea sen, että minä olen pelastunut, olen saanut syntini anteeksi. Raamatun mukaan usko, toivo ja rakkaus ovat erottamattoman osa kristityn elämää. Usko ja toivo katoavat, kun pääsemme perille, mutta rakkaus ei häviä koskaan. Sillä siellä, missä Jumala on taivassa, siellä tulee aina olemaan myös Jumalan rakkautta. Toivo on tavallaan sellainen ominaisuus, josta tässä sanotaan, että me toivomme jotakin sellaista, mikä me emme vielä näe. Mutta me odotamme sitä kärsivällisesti. Ja Paavali sanoi, että me ei olla niin kuin pikku lapsi, joka sanoo, että heti masentuvat, kun eivät saa sitä, mikä ovat toivoneet, että kun näkevät jonkun mainokseen, että lelu pitää heti saada, pitää heti lähteä ostamaan. Vaan meidän toivoa, että me odotamme sitä kärsivällisesti ja Pyhä Henki vaikuttaa meitä sitä hengen hedelmää ja sitä kärsivällisyyttä meidän elämässä. Mutta toivo on aivan hirmu tärkeä ominaisuus ihmisen elämässä, että kun ihminen menettää toivonsa, että tuntuu siitä on hirmu vaikea nostaa, että jos ei näe missään valoa. Mä olin eilen pitkästä aikaa vankilasta pitämässä kokousta, kun Asko sairastui eikä päässyt lähtemään, niin kävin siellä Puotinemen Eskon ja Lailan ja Orvokin kanssa. Ja oli muuten vaikea päästä Eskon kanssa kolmanteen kerrokseen, kun pumpusta ottaa eikä näy ja ei ole hissiä ja portaita sinne ylös, mutta kyllä me päästiin onnellisesti kotiinkin. Mutta siinä kun on edessä istu viisi nuorta miestä alle 30 ja en tunne heitä, en tiedä heidän nimeään, en tiedä yhtään heidän elämästä, en tiedä mitä, mikä siellä sisimmässä liikkuu, en tiedä onko ne uskossa vai ei. Ainoa asia, mikä mä tiedän on se, että edes jonkinlaista haluana Jumalan päin on, kun ovat tulleet tähän kirkkoon. Ja mä puhun eilen siellä vankilassa, puhun siitä, kuinka Paavali ja Siilas olivat vankilassa ja se kertomuksen kautta kerron eri henkilöistä, joilla oli vaikeuksia elämässä. Puhun siitä tietäjänaisesta, joka oli pahojen henkien orja ja oli tavallaan orjatyttö. Ja puhun näistä isännistä, jotka olivat rahan kapleissa ja hallitsivat ihmisiä. Ja sitten puhun Paavalista ja Siilasta, jotka joutuvat syyttömästi kärsimään, kun olivat tehneet Jumalan tahdon ja joutuvat syyttömästi vankilaan. Ja sitten siitä, kuinka Jumala aukasi vankilan ovet ja kuinka vanginvartija joutui sellaisen epätoivoisen tilaan, että hän luuli, että kaikki vangit ovat karanneet. Ja siinä yhteydessä sitten sanotaan, että tämä vanginvartija oli sellaisessa tilanteessa, että hän halusi tappaa itsensä. Ja Paavali sanoi, että enää tee itsellesi mitään pahaa, me kaikki olemme täällä. Ja jotenkin eilen siellä kokouksessa tuntui, että siihen lauseeseen laskeutui niin sellainen voima, että jotenkin tuntui, että jotakin, en tiedä mikä nämä miehet ajattelee, mikä se kosketti, mutta ainakin itse jotenkin koin, että siinä Jumala oli läsnä, joka halusi luoda toivoa ja sanoi, että enää tee itsellesi mitään pahaa, on ulospääsyä. Sitä katsoi Jeesukseen ja katsoi, mitä hän voi tehdä.
että sun tilanne ei ole toivoton. Perjantai-iltapäivällä mulle soitettiin Rauhan tervehdyslehdessä ja haastateltiin tähän ruokajakeluun liittyen. Ja sen haastattelijan ennakkoasenne oli hyvin sellainen voimakas, hän sanoi, että kun kirkon piirissä tehdään tämmöistä ruokatyötä, että siinä ei koskaan liitetä mitään hartautta, koska on väärin tavallaan odottaa, että ihmiset osallistuvat hartauteen, kun jaetaan heille ruokaa. Ja hän monta kertaa tivasi multa, että enkä mä näe siinä mitään ongelmaa, että me pidämme täällä hartautta ja edellytetäänkö sitä, että ihmiset osallistuvat hartauteen. Ja kysyin myös, että oletteko te saaneet huonon palautetta siitä. Ja mä sitten kerron hänelle, että itse asiassa me ollaan päinvastoin saatu hyvin paljon myönteistä palautetta. Ja kerron myös, että ei me välttämättä edellytetä sitä, että ihmiset ovat siinä, että osassa ei saa tulla ulkona tai voi käydä tupakkalla ja saavat yhtä lailla ruokakassiin siinä numerojärjestyksessä, kun he tulevat tänne. Mutta sen me olemme huomanneet, että ihmiset tulevat tänne. Ja se valtava kunnioitus, mikä on Jumalan sanakohdan. Ja joku on sanonut, että kun hän käy perjantaisen viikosta toisen täällä, että sanotaan, että viikonloppu alkaa ihan eri tavalla. Ja mä ajatellut, että Jumalan sana ja evankeliumi on se, joka antaa ihmiselle toivon. Me voidaan antaa ihmiselle ruokakassia ja taputuselkä, kyllä se siitä. Ja kuitenkin se elämä on koko ajan näissä ongelmissa, mutta kun ihminen kuulee Jeesuksesta ja siitä, että elämää voi muuttua. Se on ollut hieno nähdä, että joidenkin elämässä että se muutos on ollut niin koskettava ja niin silminpistävä, että kun se sydän on pikkuhiljaa avautunut Jeesukselle ja Jeesus on saanut tulla asumaan sydämeen ja elämä on helpottunut ja ihan käytännön asiatkin on järjestynyt. Toivo on äärettömän tärkeä, jonka me tarvitsemme. Ja tänä aikana, kun me eletään täällä, Paavali sitten jatkaa näin, ja 26. Myös henki auttaa meidän heikkoudessamme. Emmehän tiedä, mitä meidän tulisi rukoilla ja miten. Mutta henki itse rukoilee meidän puolestamme sanomattomien huokauksiin. Hän, joka tutkii sydämet, tietää, mikä hengen mieli on, sillä henki rukoilee Jumalan tahdon mukaan pyhien puolesta. Niin kauan kuin me olemme täällä maailmassa, että me emme ole yksin näiden omien taistelujen kanssa. Siinä kun puhutaan heikkoudestamme, siinä ei puhuta tämmöisistä yksittäisistä heikkouksista, mikä meillä itse kullekin on. Vaan se on yksikön muodossa ja se yksinkertaisesti sanoo, että me ihmiset ollaan niin heikkoja läpikotaisin, että me emme edes tiedä, miten tulisi rukoilla ja mitä. Oletko muuten huomannut, että koska joskus on hirveän vaikea löytää rukouksessa sanoja, että tuntuu, että se rukous on hyvin lattea, että siunan tämä päivä ja siunan perhettä ja anna voimaa ja muutaman lausetta ja tuntuu, että se ei avaudu. Toki on niitä ihmisiä, jotka ovat niin voimakkaita rukoilemaan ainakin silloin, kun pääsevät tänne pönttöön rukoilemaan ja rukoilevat niin pitkään. Ja joku on sanonut, että se on ihan ok, jos se henkilön rukouselämä on samanlainen siellä kotona ja sielläkin jo rukoillaan pitkään. Mutta jos se, että kun päästään kirkkoon rukoilemaan, että jos siinä korvataan kaikki se rukoilemattomuus siinä kotona, niin silloin se ei ole oikein, että rukoillaan pitkiä rukouksia. Mutta se, mikä Paavali tässä sanoo, on se, että me olemme heikkoja, emmekä tiedä, miten ja mitä meidän tulisi rukoilla. Ja sitten hän sanoo, että henki auttaa meitä. Henki vaikuttaa meissä nämä oikeat rukousaiheet. Ja sanoo, että henki itse rukoilee meissä. Sillä hän tietää, mikä on Jumalan tahto, ja hän rukoilee Jumalan tahdon mukaisia rukouksia, koska hän tietää, mitä me tarvitsemme. Ja sitten jakeessa 34 myös sanotaan, kuka voi tuomita kadotuksen, Kristus Jeesus on kuollut, onpa hänet vielä herätettykin, ja hän on Jumalan oikealla puolella ja rukoilee meidän puolestamme. Jos sinusta joskus tuntuu siltä, että sinulla ei ole ollut mummo, joka ole rukoillut sun puolesta, eikä äiti tai isä, eikä ystävää, sulla ei ole ketään esirukoilija, niin tiedä ainakin se, että sulla on kaksi esirukoilijaa, että pyhä henki sinussa
ja Jeesus Kristus Jumalan oikealla puolella, joka rukoilee sun puolesta. Lukan evankeliumissa kerrotaan, kuinka Jeesus oli rukoillut Pietarin puolesta. Ja Pietari ei edes tajunnut tarvitsevansa rukousta. Siinä sanotaan näin, Simon, Simon, saatana on tavoitellut teitä valtansa seulauksen teitä niin kuin viljaa. Mutta minä olen rukoillut puolestasi, ettei uskosi raukeaisi tyhjiin, ja kun olet palannut takaisin, vahvista veljesi. Jeesus näki, että Pietari, sun elämässä tulee sellainen vaihe, että alat kieltämään minua. Sulle tulee niin vaikea, että saatana yrittää, että sun poistaa uskon kieltä. Mutta minä olen rukoillut sun puolesta, että sun uskosi ei raukeaisi tyhjiin. Ja Pietari sanoi, että Herra, sinun kanssasi minä olen valmis menemään vankilaan, tai vaikkapa kuolemaan, mutta Jeesus vastasi, minä sanon sinulle Pietari, ennen kuin kukko tänään laulaa, sinä kolmesti kiellät minua. Jeesus rukoilee sinun puolesta, pyhä henki rukoilee sinun puolesta ja sinussa. Jotkut ovat kertoneet, että he ovat joskus yöllä heränneet siihen, että he rukoilevat voimakkaasti kielellä. Että henki rukoilee heistä ilman, että heidän ymmärrys on siinä mukana. Kerran vanhana kertoo, että oli ajamassa yhden talon ohi, että yhtäkkiä tuli sellainen hyvin voimakas tarve rukoilla kielellä ja hyvin sellaisesti ja voisiko sanoa vihaisesti ja sellaisen vähän niin kuin käytä sotaa, joka vaimoni on muuten rauhallinen ihminen, mutta siinä kun alkoi rukoilemaan kielellä, se oli hyvin sellaista voimakasta. Ja myöhemmin kuultiin, että perhe, joka siinä asui siinä talossa, että niillä oli todella vaikea elämä ja elämäntilanne, ja me ei siitä tietty, mutta Jumala tiesi, ja Jumala pani jonkun uskovaa rukoilemaan, ja henki siinä rukoili. Kun Paavali puhui korintolaiskirjassa kielillä puhumisen armolahjasta, hän sanoo, kun 14 jäi 2, kielillä puhuva ei näe puhu ihmisille, vaan Jumalalle. Häntä ei ymmärrä kukaan, sillä hän puhuu salaisuuksia hengessä. Ja jäi 4, kielillä puhuva rakentaa itseään. Ja 14. Jos näet rukoilen kielellä, henkeni kyllä rukoilee, mutta ymmärrykseni on hedelmätön. Kielillä puhumisen armolahja on uskoville hyvin tarpeellinen ja tärkeä armolahja, koska sen lahjan kautta me rukoilemme salaisuuksia hengessä ja me rakennamme omaa elämää. Me emme aina tiedä, mikä tulisi rukoilla, mutta silloin auttaa monta kertaa se, että rukoile kielellä ja antaa Jumalan vaikuttaa meissä. Kerrotaan yhdestä miehestä, joka oli nuori aviomies ja joka vaimo kuoli vain yhden avioliittovuoden jälkeen. Tämä vaimo kuoli syöpään. Tämä mies oli hyvin ahdistunut ja tuli alttarille ja sellainen tilanne on aivan hirveä tilanne pastorille ja saarnaille, että mitä sanot sellaisessa tilanteessa, mitä sä rukoilit sellaisessa tilanteessa. Ja tämä pastori vain yksinkertaisesti rukoilee, että tule pyhä henki ja kosketa tätä miestä. Ja silloin pyhä henki täytti sen miehen ja hän puhui tuntitolkulla kielellä ja kaikki se ahdistus tuli sieltä ulos. Ja hän kertoo, että kun hän sen lopetti, että oli hyvin vapautunut olo. Kyllä suruprosessi on monta kertaa pitkään, mutta kun sai sen ahdistuksen siitä ulos ja ne kysymykset, että Jumala voi hengen kautta ja sen kautta, että hän hengessä kautta rukoilee meitä, että hän voi auttaa meitä ja parantaa meitä sisäisesti. Jeesuksen esirukoustehtävässä on mun mielestä sellainen hyvin kaunis esikuva vanhassa testamentissa. Silloin tämä ylipappi, joka kerran vuodessa menee rukoilemaan kansan puolesta. Ja siinä sanotaan, että sillä ylipapilla sillä on harteilla 2 kiveä, kummassakin on harteilla 1, ja siinä on Israelin 6 sukukunta toisella puolella ja 6 toisella puolella. Ja sitten hänellä on tämä rintakilpi täällä edessä, ja siinä on 12 jalokiveä, jossa on Israelin 12 sukukunnan nimeä. Ja se kuva, mikä siinä on se, että kun ylipappi, joka edustaa tai on esikuva Jeesuksesta, kun hän menee Jumalan eteen, hän kantaa Israelin harteillaan. Ja ne harteet, ne kuvastavat Jumalan voimaa ja sitä suoraselkäisyyttä ja voimaa, mikä Jumalalla on.
Ja se, että ne kivet ovat täällä rinnan päällä, on kuvaus siitä, että me olemme Jeesuksen sydämen päällä. Että Jeesus rakastaa meitä ja hän mielellään rukoilee meidän puolestaan. Ja kuinka monta kertaa jokainen meistä on ajatellut, että ei Jeesus minusta enää välitä. Mä oon liian usein epäonnistunut. Ei Jeesus enää jaksa, että on jo kauan sitten antanut periksi ja on lopettanut sitä esirukoustehtävää. Mä koen, että Jumala haluaa tänä aamuna sanoa, että Jeesus ei ole lopettanut rukoilemaan sun puolesta. Hän ei väsy siihen, että me epäonnistumme, että me emme ole niin täydellisiä kuin me haluaisimme olla. Hän kantaa meitä mielellään sydämensä päällä ja hän kantaa meitä voimakkaalla harteillaan. Me rukoillaan ja pyydetään, että Jumalan hengen vaikutus voisi olla voimakas meidän sydämessä, että me saataisiin omassa elämässä kokea sitä tulevan kirkkauden toivoa ja myös sitä hengen läsnäoloa meidän elämässä. Tällainen Isä, me haluamme kiittää sinua pyhästä hengestä, joka sinä olet antanut meidän sisimpäämme. Sitä esikoislahjasta, joka muistuttaa meitä näistä ihanista lupauksista, joita sinä olet antanut. Kiitos, Herra Jeesus, että sinä siunat jokaisen, joka on täällä tänään. Ja sinä tunnet meitä läpikotaisin ja tiedät, mikä hengen mieli on. Sä tiedät meidän sydämemme huokaukset ja ne asiat, joissa me tarvitsemme tänään sun kosketusta. Kiitos, Herra Jeesus, että sä kosketat ja puhut tänään. Sä näet myös sen nuoren miehen, joka aamulla soitti, joka oli näin epätoivoisessa tilanteessa, että Jumala ei enää hänestä välitä. Kiitos, että sä siunat hänet ja siunat hänen elämänsä ja vapautat häntä kahdesta, joka häntä sitoo. Kiitos, että annat taas voiman tulla sinun luoksesi ja voiman tulla uskovien yhteyteen ja avaan hänelle jälleen nämä taivasasiat. Ja kiitos siitä, että sä näet meitä täällä. Ja näet, mitä me tarvitsemme. Ja kiitos, että sä kuljet sydämeltä sydämeen ja kosket häntä. Kiitos, Jeesus. Otan vielä yhden asian, joka Jumala aamulla puhuu, kun mä olin henkilö kävelemässä tuolla polussa. Ja se oli hyvin kylmä. Ja kun metsässä kulki, siellä oli paksusti jäätä siellä polulla. Mutta kun tulin toiselle puolelle sitä polkua, siinä oli polku jo sulanut ja aurinko oli lämmittänyt sen. Ja Jumala puhuu sydämelle, että kun Jumalan rakkauden ja evankeliumin aurinko saa paistaa meidän sydämemme, niin se jää ja se routa sulaa. Mutta siellä toisella puolella oli sitten iso kuusi, joka varjosti sitä polkua. Ja sen kohdalla se polku oli aivan jäässä. Ja se, mikä Jumala mun sydämelle puhuu, että on se, että sun elämässä voi olla asioita, jotka varjostavat sitä sun peltoa niin, että se evankeliumi ei pääse sinne sisälle. Tai voi olla ihmisiä, jotka estävät sinua tulemaan siihen evankeliumin valoon. Ja Raamatussa sanotaan, että kun puhutaan pellosta, että sanotaan, että mikä estää sen siemenen kasvamasta, se on se, että tämän maailman murheet, eli ne asiat, joita me emme halua, ja rikkauden viettelys, eli ne asiat, joita me haluamme ja haluamme, ne estävät tätä työtä, joka pyhä henki haluaa meidän sisällä tehdä. Ja kun kävelin siinä polussa, kun tämä aurinko paistoi siinä, että tiedät, että kävellä polku on hyvin sellainen mutainen, siellä ei ole mukava silloin kävellä, kun se sulaa se asia, se routaa. Ja monta kertaa ihmisten elämässä on niin kuin ne tulee uskoon ja kun Jumala pääsee tekemään työtä siinä, että tuntuu, että se on hyvin likaista hommaa. Että se on tahmea ja on vaikeuksia ja ihmiset väittävät ja ei vielä halua kulkea sitä polkua. Mutta kun Jumalassa tarpeeksi pitkään tehdä sitä työtä ja Jumalan aurinkoista paistaa siihen, niin siitä tulee tasainen polku ja Jumalan työ menee eteenpäin. Onko Petrillä vielä joku? Laulua tässä. 279.
tämmöistä.